Alexander Stub, milloin olet viimeksi pelännyt kuolemaa? Mm. Mä en kuule tiedä. Mulle varmaan on ollut joku sellainen, että on käynyt lääkärillä ja sitten on niin kuin joku pieni ja sitten sä oot mennyt johonkin kuvauksiin eikä siellä sitten ollut mitään. Mikä on pahin asia, mitä sinulle on sanottu? Olet ylimielinen. Mikä on elämäsi noloin hetki? En mä oikein tiedä, kun niitä on niin paljon. Kiitoksia.